Maha on täysi. Ja vähän yhteen. No, pitää tätä videokuvaa. Tai ei pidä, vaan mä haluan, niin mä kuvaan tämän. No niin, morjesta, En osaa aloittaa videota. No niin, morjesta, mä taas kaikille katsojille. Ja joo, mä ajattelin, että tästä keskiviikosta voisi tulla tämmönen, että mä yritän ainakin joka viikko tehdä jonkun suurin videon, että just niinku esim. Kerron jotain omia mietteitä tai jotain fiiliksiä tai jotain muuta vastaavaa just niinku, no sen semmosen samantyyllisen videon, minkä te näette just viime viikolla keskiviikkona. Tai sitten mä saatan, jos mulla on jotain mielen päällä jotain mielipidettä jostakin tietyssä asiassa tai muusta vastaavasta, niin sitten totta kai voin kertoa jonkun oman mielipiteen siitä tai jotain niinku avautumisia, arvosteluja, en mä tiedä, ihan mitä tahansa. Jos teillä on jotain ehdotuksia, niin laittakaa ihmeessä tämmönen alas kommentteihin tai pistäkää vaikka askis kyssäriin tai jotain muuta vastaavaa, niin mä lueskelen niitä, otan ne sitten huomioon. Tervetuloa taas tänne hashtag keskiviikon blogautukseen, jonka mä aloitin tossa viime viikolla. Mä en oikeastaan oo tähänkään keksinyt mitään varsinaista semmoista aihetta, mistä mä puhuisin, tai ihan semmoista, että mistä mä voisin keskustella suuremmin, tai että olisi joku semmonen NS-ydinaihe tässä videolla. Että tääkin menee vähän tällä kantilla, että mä vaan niinku pölpätän kaikkea turhaa, mitä mulla on fiiliksiä, mitä mulla kuuluu, ja... Anteeksi, mulla on ihan väsyttää. Niin fiilikset, kuulumiset, mitä miettii tai muuta vastaavaa, ja miten on viikko mennyt ja muuta vastaavaa. No niinku tämmöstä ihan perussettiä. Eli tämmönen perus blogaa tästä, mistä mä kerron kaikkea turhaa paskaa. Eli siis tänään on keskiviikko, onko se 11.11. tietääkseni. Ja tänään on ollut sikäli suhteellisen harvinainen päivä, että mä olin... se ei ole harvinaista, että mä oon pois koulusta, koska mulla oli vatta kipeä ja muutenkin oli semmonen tosi heikko olo, niin ei niinku yhtään tehnyt mieleen. Se meni silleen, että mä nousin silleen suhteellisen hyvissä ajoin. Ja sitten mä kävin syömässä aamupalan. Ja sitten mä huomasin, että mun pitää käydä nostaa rahaa bussikorttiin. Mä juoksin sitten ottoautomaatille, joka on semmonen ehkä suurin piirtein puolen kilsan päässä tästä. Ei ihan puolta kilsaa, varmaan yli, vähän yli puoli kilsaa. Juoksin sinne. Ja sitten mä tajusin sen, kun mä olin siinä ottoautomaatilla, että... Miksi vittu on nyt tällä haukututtaa? Niin huomasin siinä ottaa automaatilla, että joo, että tiiäks, en mä niinku millään tuu ehtiin sinne bussiin. Mut kuitenkin jostain ihmisestä, että mä päätin, että no, mä lähden juokseen kuitenkin, mä yritän. Ja sit siinä juostessa, kun mä näin, kun se bussi vilahti ohi, alkoi vääntää vattaa, tuli sit semmonen, että joo, että mä lähden vaan himaan. Että mä en todellakaan oo menossa koulun tämmöisessä kunnossa. Jos niinku käveleminen sattuu sen juoksemisen jälkeen, mullekin oli semmonen hyvin hirveä ääni meinas lähteä. Niin päätin sitten, että jään vaan kotiin. Ja tässä sitä nyt ollaan, mä vähän yritän tässä tänään lepäily vaan. Ja nyt huomenna taas yritetään uudestaan, kyllä musta tuntuu, että mä huomenna kouluun lähden jo. Et sellaista semmonen aamulla oli tänään. Sitten tänään on muutenkin ollut vähän erikoinen päivä, koska tänään 11.11. pitäisi tietääkseni loppua Lego Legendsin season vitonen ja sitä kautta alkaa Priisisen kutonen. Ja muuten sit vaan ollut tässä, paitsi että äsken tossa, kun mä näytin sitä, että vatsa on täynnä, niin mä söin siis äsken tortillaa ja me oikeastaan just äsken puhuttiin joskus. Vitu haukutus. Tai siis mietin tossa äsken just ennen kuin alettiin syömään niitä tortillaa, että tortillaa ei voi syödä ilman salaattia. No se, nyt sekin tuli kumottua se väite kautta luulo, koska mä yleensä syön aina salaatilla tortilla. Se on vaan mun mielestä jotenkin niin järkyttävän paljon parempaa, kun siinä on salaattia. Mut nyt kuitenkin mä tajuttiin sille, me oltiin tehty jo jauhelihat, ja sit mä ajattelin, että joo, että salaatit sitten... No salaatin lehtiä ei ollut, mut sit oli totta kai tomaattia ja paprikaa ja salsaa. Ja sitten päätettiin, että no ihan vitun sama, että tehdään kuitenkin nää ilman salaatin lehtiä. Jauhelihaa, joka oli omi mausteen maustettu, siihen vähän paprikaa, tomaattia ja salsaa päälle, ja se kierritti ja sitten syötiin. Voi että, se oli niinku parasta tortillaa, mitä mulla on pitkään aikaan ollut, vaikka ei siinä salaattia ollutkaan. Se oli kyllä tosi positiivinen yllätys, ja on kyllä suhteellisen ylpeä siitäkin, miten mä saan maustettua sen
jauhelihan, että se ei ollut hirveän pahaa. Eli... Joo, oikeastaan en mä ala tän enempää nyt sitten mitään häiritsemään tai mitään muuta vastaavaa. Mä nyt halusin tämmösen suhteellisen pikaisen ja tiiviin videon, jossa on kuitenkin jonkin verran asiaakin. Eli siis tässä puhuttiin vaan oikeastaan tämän päivän mietteitä. Ja mitä mä nyt oikeastaan on tällä viikolla muuten tehnyt tai tätä viikon aikana, niin on, en oikeastaan yhtään mitään. Viikonloppuna mä kävin paikassa X, henkilön X luona, josta minä en edelleenkään kerro yhtään mitään, koska mä haluan tämän kyseisen henkilön X kanssa tehdä Y-videon, joten siitä ei sen enempää, mutta se edelleenkin lukee Instagramissa. Joten... ei vittu. Niinku sen osalta oli aivan vitun mahtavaa. Viikonloppu, se oli paras viikonloppu mulla pitkään aikaan. Siis nautin aivan suuresti, se oli aivan mahtavaa käydä vähän paittelemassa maisemaa. Mut joo, en venytä videota tän enempää. Jos tykkäsit videosta, laita peukku alas. Jos tykännyt videosta, laita peukku alas ja kerro kommentissa, miksi et tykännyt. Sovetan tossa alhaalla siellä ja videoehdotuksia edelleenkin otetaan vastaan. Niitä voi laittaa tuolla alhaassa kommenteissa tai sitten tuolta alhaalla löytyy myös sulla AskFM, jossa voi pistää kysymyksen muodossa, että haluaisitko, tai ei se välttämättä tarvitse olla kysymys, mutta kysymyksen voi pistää anonyyminä videoehdotuksia, jolloin sinä et paljasta omaa henkilöllisyyttä. Ja se on muutenkin suhteellisen helppo tapa, eikä sun tarvii edes rekisteröityä sinne. Ei siitä sen enempää. Peukkulaisesti tykännyt. Kommentti alhaalta. Tilaa mun kanavassa, että on vielä tilannut. Tää oli siis hashtag keskiviikon blogautus osa 2. Ja täällä sulle videot oli kuulunut just Juusu eikä kukaan muu. Nähdään seuraavassa videossa. Se on ensi kertaa sitten. Morjens!